Yhdelle tähtimaalivahdille paljon, kakkosveskarille minimipalkkaa. Vai pidetäänkö oma pää puhtaana ilman tähtistatuksen saavuttanutta maalivahtia kahdella samanhintaisella cap-hitiltään kevyemmällä kaverilla? Entä jotain siltä väliltä? Florida luottaa 10 miljoonan taalan tähtiveskariinsa Sergei Bobrovskiin. Panthersissa maalivahtien marssijärjestys on ollut selkeä. Bobrovski pelasi runkosarjassa 50 ottelua ja pudotuspeleissä hän on pelannut valtaosan otteluista ja vieläpä raudanlujalla tasolla. 30-vuotias kakkosveskari Alex Lyon pelaa puolestaan 750 000 dollarin minimipalkalla. Lyon on päässyt esiintymään Floridan maalilla 3 pudotuspeliottelussa. Muissa konferenssifinaaleissa pelaavissa joukkueissa maalivahtien tilanne on toisella tolalla kuin yhteen voittavaan hevoseen satsaavassa Floridassa. Carolina Hurricanes mittelee sarjassa huokeammalla hintaisilla maalivahdeilla kuin Florida. Loistavasti pelannut Frederik Andersen on vakiinnuttanut paikkansa Carolinan ykkösmaalivahtina, mitä pidemmälle pudotuspelit ovat edenneet. Tanskalaisvahdin vuosipalkka on 4,5 miljoonaa taalaa. Vielä runkosarjassa melko tasaisesti 3 maalivahtia peluttaneen Carolinan muut veskarit ovat Antti Raanta ja Piotr Kosetskov. Ranta pelaa Carolinassa 2 000 000 dollarin vuosituloilla. Hän sai torjuntavastuuta ensimmäisellä pudotuspelikierroksella New York Islandersia vastaan. Dallas Starsin luottopeluri tolppien välissä on Jake Oettinger. Miehelle kertyi runkosarjassa yli 60 ottelua ja pudotuspeleissä hän on hallinnut tonttiaan Dallasin maalilla isännän ottein. Oettingerin hinta on noin 4 miljoonaa. Kakkosveskaristaan Scott Wedgwoodista Dallas maksaa noin 1 000 000. NHL:ssä reilun 2 000 000 dollarin miehet Laurent Brossoit ja Adin Hill ovat hinnaltaan huokeita pelaajia. Vielä kauttaan jatkavia 4 joukkuetta vertailtaessa juuri Vegas pulittaa pudotuspeleissä torjuville maalivahdeilleen kaikkein vähiten. Sillä uppoaa vahteihinsa noin 4,5, Dallasilla 5, Carolinalla 6,5 ja Floridalla yli 10 miljoonaa taalaa. Sopii kysyä, että onko halpa maalivahti se tulevaisuuden trendi tai trendi jopa tällä hetkellä 3 joukkueesta 4. Voidaan sanoa, että ei mikään kovin kallis maalivahti ole. Frederik Andersen tosiaan kallein näistä 3 joukkueesta, kun Florida otetaan pois. Se on 4,5 miljoonaa. Oliko tämä trendi, minkä Colorado aloitti? No se voi olla, että se aloitti, vaikka sitten Freddie Andersen on näistä vähän niin kuin kokenein, jos Bobrovskia ei oteta mukaan. Kyllä se niin, kuin, niin sanotusti se maalivahtimarkkinoillakin sillä lailla menee, että se on niin kuin näytöt ekaksi ja tilipussit tulee myöhemmin. Niin, kyllähän nyt kun puhutaan tuosta cap-hitistä, on palkkakatto, niin yritetään löytää niitä halpoja pelaajia. Monesti maalivahteja on maalivahtisista paikoista on niin kova kilpailu, että sieltä taustalla on kyllä potentiaalisia maalivahtia halvalla. Koska sitten taas mieluummin sitä joukkuetta vahvistetaan niin kuin pelaajiston kautta, eikä välillä nähdä sitä kokonaiskuvaa, että kuitenkin ehkä kannattaisi se 10 miljoona maksaa sille maalivahdille, joka pystyisi suorittamaan 10 miljoonan arvoisesti jatkuvasti. On joo, että se, kyllähän noista niin näkee, se, me puhuttiin muutama viikko sitten, puhuttiin niistä nuorista veskareista, että ne yleensä on niitä, jotka saattaa onnistua täällä pudotuspeleissä. Se on siellä se naivius tai mitä tahansa tätä, että he niin kuin onnistuu. Ja ne yleensä tulee silloin sillä aika maltillisella palkalla ja periaatteessa sen jälkeen, kun he on voittanut. Sitten tulee palkan päälle ne paineet. Ja niin kuin ollaan esimerkiksi Jordan Pinningtonista nähty, tai Matt Murraysta, joka voitti kannun Pittsburghista. Sitten heistä tulee se voittajamaalivahti, kuten Pinningtonista. Sitten alkaa ne paineet ja hukkaa otteensa. Näistä maalivahdeista, no Carolina on vuorotellut, Raanta pelasi esimerkiksi edellisen ottelun sen maratonottelun jälkeen, niin Hill on tullut Laurent Brossoit pelaan peräämään, mutta Dallasissa Jake Oettinger pelaa jokaisen ottelun, aika nuori pelaaja. Minkälaista on keskittyä 2 kuukautta putkeen sillä, että joka toinen päivä pelataan? No siis kyllä sinä jumpata saa sitä henkisesti, kun se on kumminkin, kaikki sitä aina puhuu, että toi on sellainen se kuuluisa tunteiden vuoristorata, että sä meet niin kuin se fiilis menee ylös alas ja silti sä pitää sen mahdollisimman tasaisena illasta toisesta. Kyllä se on varmasti osittain maalivahdeille vielä kovempi se henkinen puoli kuin se fyysinen rasite. Et kyllähän hänestä niin kuin, Seattle-sarjassa näki, että periaatteessa toista playoff-kevättä vetää vastaan, että viime vuonna pelasi hienon sarjan Calgaryä vastaan, mutta nyt
Seattlea vastaan oli pieniä semmoisia vaikeuksia, että totta kai hienosti kasas loppua kohti, mutta sen sarjan sisässä on niitä vaikeuksia ja silloin se tarvitsee sitä hyvää joukkuetta siinä edessä. Eli tähän iltaan kun mennään, niin Oettinger tarvii heittää samanlaisen. Muistatte, kun Calgary vastaan hän heitti kuplassa sen performanssin siihen, että montako laukausta hän torjuu. Niin pystyisikö hän nyt sitten tässä painetilassa kaivaan semmoisen performanssin, mitä hän paineettomassa tilanteessa 2 vuotta sitten pystyi kaivoon? Että ne on niinku semmoisia, että missä tilanteessa se pelaaja ja maalivahti on henkisesti, niin se on paljon siitä kiinni. Mutta ei, poikkeus vahvistaa säännön ja semmoinen isojen palkkojen mohikaani, niin Sergei Bobrovski, me jutellaan hänestä erätauolla tarkemmin klippien kerran, mutta semmoinen motivointi, mitä hänelle on tehty, antoi Paul Morris ja julkisesti painetta, että Alex Lyon toi meidät tähän pisteeseen tuossa aiemmin, mutta Bobrovski tienaat aika paljon, tämä on sun heiniäs, ja Bobrovski on vastannut haasteeseen. No siis on todellakin, että on mun kirjossa yksi isompia suosikkeja tällä hetkellä esimerkiksi Conn Smythen, että kyllä se tuo joukkue niin kuin paljon häntä tarvitsee. Ja siis onhan hän ollut jopa niin kuin Floridan mittapuulla aikamoisena niin kuin sylkykuppina myös viimeiset kaudet ihan tuon palkankin takia. Ja totta kai peliotteet ei ole ollut sitä, mutta nyt löytänyt koko joukkueen mukana sanotaan sen Boston-sarjan jälkeen aivan niin kuin uuden itseluottamuksen tuohon. Sitten tietysti tämmöisellä Poprovskilla on niin iso vaikutus, että se ottaa painetta pois muilta pelaajilta. Siinä on helppo muiden kehittyä. Alex Lyon tai sitten Spencer Knight on kehittynyt, joka nyt tällä hetkellä ei ole niin kuin rosterissa. Mutta he on taas pystyneet sieltä paineettomassa tilanteessa niin kuin kehittymään. Samoin Vegasilla heillä on myös kaiken nähnyt Jonathan Quick, joka on ollut Conn Smythe, niin hän on heidän kolmosmolarinsa, että Lauren Brusua loukkaantui. Sitten mietittiin Quick vai Aden Hill, valittiin Hill. Sean Burke, joka tekee loistavaa työtä, itse oli aikanaan isokokoinen maalivahti. On onnistunut henkisellä tasolla kyllä Vegasin maalivahtien kanssa. Jos me otetaan vilkaisu viimeisen 15 vuoden ykkösmaalivahteihin, jotka ovat voittaneet Stanley Cupin, se on vähän jopa yllättävääkin jotenkin tämä hintapolitiikka, että minkälaisilla maalivahdeilla tai minkä hintaisilla maalivahdeilla on voitettu. Toki palkat ovat nousseet, ei ole ihan vertailukelpoisia esimerkiksi vuosi 2008 vuoteen 2022, mutta keskihinta on semmoinen 3,5 miljoonaa, mitä ykkösveskari on maksanut. Tosi usein nousee niin kuin takata esiin maalivahteen. Se on se, mitä tuosta vähän aikaisemmin puhuttiin, että ehkä siinä on se pieni niin sanottu paineettomuus siinä, että sä meet naivisti sinne pelkästään onnistuu ja se tuottaa näitä. Ja noihan totta kai, ne on pelkästään niin kuin koske maalivahtien palkkoja, että ollaan nähty, ei Chicagossakaan ollut ihan hirveästi sen jälkeen voitettu, kun Kane ja Davisin 10 miljoonan palkat tuli, että silloin sun pitää jostain muusta, se jää silloin paitsi kyllä se joukkue, kun näille muutamille maksetaan. Ja kyllä monesti myös tuntuu, niin kun katsoo Aden Hillia, niin hänellä on kuitenkin semmoinen turva siihen, että no tässä on Jonathan Quick, Matt Murraylla oli semmoinen turva, että aha, no jos jotain käy, Fleury tulee sisään, niin kuin tulikin siinä kahtena keväänä myös auttaa. Mutta ei sitten vähän throwbackia vanhoihin aikoihin, koska ennen maalivahti oli sellainen, joka pelasi ehkä kaikki ottelut pudotuspeleissä. Patrick Roy, erittäin hyvä esimerkki sitä aikakautta, kun hän voitti viimeisen mestaruutensa, niin oli pikkusen enemmän hintaa. Hän oli, että se oli vähän eri ajat. Sen sanon, että oli kova kaveri. Oli kova kaveri. Ei pettänyt pää. Vai tilastot on paremmat pudotuspeleissä kuin runkosarjassa 247 pudotuspeliottelua. Miten tähän keskittyi, kun hänen kanssaan pelasit? No olihan se hullua hommaa, että kyllä sitä mentiin niin syvälle siihen ja oltiin raivon vallassa ja oltiin eri tunnekirjo. Se piti kyllä koko joukkueen niin kuin todella rehellisenä ja sillain. Tietysti aina sitten oli niin kuin silmätikkuja, mutta oli kova kaveri. Mä oon kuullut hänestä semmoiset, että puhutaan yksi kaikkien näistä keskittyjistä, että on saanut kaivettua aina silloin tarvitaan niin sen maksimaalisen suorituksen itsestään. Mutta mä oon kuullut, että se on esimerkiksi pelikatkojen aikana, voisi kuvitella, että tuollainen äijä on niin kuin aivan inessä siinä jotenkin siinä seuraavassa laukauksessa, niin se oli kuulemma semmoinen, että se saattoi jollain rivillä tippua hodarista vähän sinappia paidalle fanilla, niin se saattoi nähdä tämmöiset asiat siellä, että se niin kuin oli jotenkin niin kuin elisä tilanne. Semmoista hullun sopivasti. Uskoisiko koskee hänen varusteisiinsa? No joo, siis mulla oli hänen kanssaan hyvät välit aina.
mä olin se alkuveryttelyssä se viimeinen laukoja, joka ampui räpsää, ja aina se ei onnistunut, ei se mitään, ei hän ottanut siitä, että hänellä olisi ollut jokut tämmöiset niin kuin traditiot, mitä hän tekee, että maneereihin, ei hän niihin kaatunut. Leikitkö kopissa sitten? Hänenkaan voitaisiin. Joo, oli, mä tykkäsin aina, ihmeellisiä juttuja hänestä, mutta ennen kaikkea aina tykkäs musta sen takia, koska mä olin härnäämässä vastustajan maalivahtia. Hän koki myös pelaavansa sitä vastustajan maalivahtia vastaan ja sen takia mä olin hänen suosiossaan, koska mä ajatin maalille aika kovaa ja välillä häiritsin sitä maalivahtia. Sen verran otan kiinni tuohon graffaan, mikä nähtiin. Maalivahtien keskipalkka tuolla edellisellä 15 vuoden ajanjaksolla oli myös sellainen vähän vajaa 3,5 miljoonaa, mutta palkat kasvoivat 90-luvulta siihen 2000-luvun vaihteeseen, joten ei vertailu kelpoista. Mutta hei, vielä pikku throwback sinne 2003-2004 vuosiin hävinneissä joukkoissa. Jean-Sébastien Giguère ja Miikka Kiprusoff, ja kuten nähdään, niin halvalla mentiin silloinkin. Oh, ja sitten tuossa niin puhutaan sanotaan nyt viimeisen 20 vuoden ajalta, niin ehkä laskisin sinne ehkä top kolmoseen kovimmat maalivahtisuoritukset niin kuin playoffien aikana. Et niin kuin, varsinkin jos puhutaan, että ei voittanut Stanley Cupia. Ja totta kai Kipperillä oli se koko kausi oli vähän sen uskomaton, kun se sieltä Sanjaseesta tuli silloin. Eikö se ollut kesken kauden? Kyllä kesken kauden tuli. Ja kun sitten kun heitellään niin kuin semmosia, että alta kahden maalin keskiarvoita playoff-raneja, niin tietysti tämä päivä on vähän erilainen, että maalinteon määrä on noussut, mutta nämä heitti alle kakkosen keskiarvoa. Saat lopettaa tämän keskustelun siihen, että kun olet Ruan nähnyt, miten hän keskittyy, näet myös Miikka Kiprusoffin tuolla kaudella. Minkälainen playoff-luonne soturi? Etkö muista? Sanotaan näin, että en ota nyt kantaa tähän asiaan. Mutta mä oon lukenut joskus jostain jääkiekkolehdestä semmoisen sun sitaatin, että lentokoneessa sä halusit puhua jääkiekosta, niin Kipperi halusi puhua kalastuksesta. En tiedä, pitääkö paikkaa. Oli kyllä erikoinen kaveri. Kyllä sanotaan näin, että jos hänestä tekisi kirjan, niin sitten täytyisi tehdä toinen kirja, missä kerrotaan totuus. Mä olin valinnut erikoisia miehiä aika usein. Hän oli alansa parhaita, kuten Patrick Roy.